Elikkäs morjesta vaan. Joo. En ole ikinä niin tykännyt oikein noista kosketusnäytöistä. Vanhanaikainen ihminen mä kuitenkin oon jo ja niin poispäin, että mutta tekniikka kehittyy ja niin poispäin, niin no. Tää nyt tämmönen aha-elämys ostaa tämmönen asseri perkele. Ja verkkokaupasta. Joo. Sitten mulla oli se alussa oli mielessä se, että niin kun se oli no, tarjouksessa oli se mitä se oli? 59,90 se oli se halvin Lenovo, mutta siinä olisi ollut vaan toi näistä toi Vivi-juttu, eli toi VLAN vaan olisi ollut, mutta piti sitten vähän parempaan ehkä. Sitten niin kun, ei tämä nyt kovin kallis sillain sinänsä, että katsotaan nyt kauan tämä kestää, mutta normaali takuu näissä on vuosi ja sitten jos sen tuolla rekisteröi, niin se on sen 3 vuotta ja niin poispäin. Niin sitten niin finanssi oli niin heikolla perkele, että tässä on nyt kauheat nuo sormenjäljet ja niin poispäin, mutta niin olisi pitänyt se suojakalvo, mutta kun helvetti kun mä katsoin sitä hintaa, niin se oli 15, 14,90 oli suojakalvo. 7-tuumaselle, ajattele saatana lätykälle. Pelkkä suojakalvo, niin jäi se sitten ostamati. Joo. No. Mitäs tässä nyt speksejä? Oliko tää 1,3 gigahertsin dual core prosessorilla ja tossa on jotain. Joo, dual core. Webbikamera, perkele, sillä ei tee mitään. Ja micro SD kartta. 16 gigaa sisäistä muistia ja se jäi ostamatta se muistikortti jäi ostamatta kun ei sitä nyt perkele helvetti nyt on kyllä niin sillä että nyt ei ole rahaa mihinkään ei vittu ei edes mihin ei mihinkään piti vielä helvetti liittymäkin ostaa tuo 3G-liittymä erikseen tähän saatana semmoista. No, mites tässä nyt, että tää pari kertaa on kyllä kaatunut tässä. Kaatunut järjestelmä. No, mitespä se nyt haluaisi olla tässä. Sitten kun voi kattovalo heikin. Kyllä tässä opettelemista on tämmöiselle vanhalle ihmiselle kuitenkin. Vanhalle ihmiselle. Kun eihän tämmösiä, niin silloin kun itte oli niin vaikka 18 kesänä, niin ei tämmösiä ollut. Ei ollut edes perkele puhelimissa väärin näyttöjäkään silloin. Ehkä saattoi jossain olla, en tiedä, en muista. Tai sitten oli niin kalliita, että tämä on vaikeeta, saatana. Josta, mitenköhän tämä nyt menikään. No, täällä on nämä nyt nämä perussovellukset, mitä tuossa nyt on. Google Chrome, mikä toi 7digital, en tiedä, saatana, siitä vielä. Vitun paskaa vertaakaan. Kyllä muuten vittu toi äiki toi kattokalo pahasti. Ja no sovelluksia sinne nyt tietenkin saa sitten
imastua enemmän ja semmoista. Kokeillaan, menee sitä nyt, mitenkä nyt tullaan. Kolmekielä menee sitä nyt nettiin, saatana. On taas tuosta toi Chrome, saatana. Joo, joo. Kyllä. Se oli yllätys, helvetti. Tää helvetin tää, mikä tää oli tää tehdasasetukset, niin jumalauta, kyllä meinaa oli kontrasti niin kirkkaalla säädetty valmiin, että ei saatana, että päät alkoi saman tien säykkiä. Nää on kyllä, joo, toi menee. Tää niin saatana. Kokeillaan laittaa noin tehdasasetukset uusiksi, kun tää nyt herjaa kaiken näköistä. Tai sitten tämmönen saatana takuupaska huoltoa. Tämmönen pannukakku tää. Tai no, mä nyt tiedän tämmönen lättänä. Sen mikä ihmeellisempi on. Tää on tätä niin, nyt se meni väärinpäin. Noin, se oikein. Nykyaikaa. Nykyteknologiaa. Että sen mä voin sanoa, että ihmeen halpa kuitenkin, että kattokaa verkkokaupasta ihmeessä, niin näette sieltä netistä sitten. Näitä on siellä monenlaisia ja semmoista. En tiedä, tuleeko tätä nyt pahemmin käytettyynkään. No, kai sillä nyt jotain salkkarit tai jotain tulee katsottua, en tiedä, saatana. Jotain. Ei tää nyt mikään sen ihmeellisempi. Sitten kun katselee niitä näitä Samsungin niin Android ja mitä niitä niin onkaan, niitähän on iso lista siellä satana, niin anyway, niin kyllä alko hinnat tulee sitten semmoisia, että huhhuh saatana, että ei jumalauta perkele. Kyllä sitten oli semmoitteet hinnat, että voi vittu. En tiedä jollekin, joka tarvii sitten enemmän aktiivisesti. Siis tarkoitan, että jotain kallista 400-500 saatana tablettia perkele, semmoista niinku Samsungia. Niin, en tiedä, joku työssä käyvä liikkuva paikasta A, paikkaan B ja C, D, F, G, niin edes poispäin, niin, kyllä mä semmoinen, en ymmärrä sitten, jolla rahaa on sitten semmoitteeseen niin sijoittaa sitten, että tämä oli tämmöinen edullisempi vaihtoehto. Sammutaan sen nyt hetkeksi. Tosiaan kyllä se käynnistyy uudestaan. On nyt tullut tuossa ihmeteltyä koko ilta, että kyllä se tuossa oli latauksessa sen 6 tuntia kuitenkin, mutta kyllä tää virtaa syö, se on se toi 3G-verkko, mikä sitten syö sitä. Joo. Ei tässä mitään sen ihmeellisempiä. Eikä tää mikään sen ihmeellisempi ole. Ihan perus 7-tuumainen pilleri perkele. No, miten sen nyt ottaa? No, ei tässä muuta. Se on muuta.